Hei, tervetuloa taas tänne Hietsun kanavalle. Nimeni on Markku Koivusalo ja jatkamme täällä näitä Hietsun Akatemian keskusteluja, joita ollaan pidetty nyt korona-aikana. Ja nämä näkyy suoraan sitten meidän YouTube-kanavalla, jossa on kaikennäköistä muutakin mielenkiintoista. Esimerkiksi juuri eilen tehtiin sinne hyvin iso konsertti, missä on sekä klassinen Hietsu ja Hietsujen happeningia ja jatsia. Ja oli tietysti ensimmäinen tämmöinen yleisökonsertti sitten koronan jälkeen, mutta pienellä yleisöllä, joka myöskin striimattiin, kannattaa käydä katsomassa. Mutta tänään meillä on täällä vieraana Jussi Backman. Tervetuloa, Jussi. Kiitos. Kiitos, Markku. Ja Jussi on filosofian dosentti ja tällä hetkellä Suomen Akatemian akatemiatutkija. Ja sulla on, Jussi, 5 vuoden projekti tutkia luovuutta. Mikä se sun projekti oikein on, lyhyesti mennä, jos osaat kertoa? Niin, joo, tosiaan tervehdys munkin puolesta ja lämpimät kiitokset tilaisuudesta olla täällä. Täytyy ehkä vielä lisätä mun työnantajan nimi, siis Jyväskylän yliopistossa teen tätä akatemian rahoittamaa hanketta tällä hetkellä ja siinä nyt lyhyesti sanottuna siis se tää luovuushomma, niin se on luonteeltaan käsite historiallinen tutkimus, sellaisena se on ainakin ajateltu, eli siis lyhyesti sanottuna ideana olisi tutkia se, että minkälaisen niin kuin käsitehistoriallisen kehityksen kautta luovuudesta tuli niin keskeinen juttu länsimaisessa ajatusmaailmassa kuin mitä se on tänä päivänä, kun kaikki niin kuin tyyliin opetussuunnitelmista alkaen luovuus on peruskoulu ja lukion opetussuunnitelmista alkaen luovuus on kohotettu aivan keskeiseksi arvoksi länsimaissa, johon ja tietynlainen niin kuin kaikki meidän oltava niin luovia. Se on niin kuin länsimaisen tämänhetkisen ihmisihanteen tietynlainen avain on luovuuden käsite, siis sitä, että ihminen kykenee luomaan jotain täysin uutta ilman, joka ei vain uusina aiempia malleja, ja liittyen tähän tietysti tämä niin kuin innovaation erityinen innovaatio ja innovoinnin käsite, siis sisältö sitä, että voidaan tuottaa niin kuin uutuutta, jolla on myös sitten niin kuin liiketaloudellista sovellusarvoa, innovaatio niin kuin tässä. Taloudessahan luovuus on keskeinen jatkuvasti. Ja niin. Itse asiassa huomenna meillä on tuossa tänne innovaatiotutkimuksen emeritus Hautamäki niin, puhumaan aivan, sitten aivan, näkökulmista, aivan. Mutta varmaan jotain verran taas innovaatiosta ja luovuudestakin. Niin. Toi kyllä kuulostaa mielenkiintoiselta aiheelta, mutta sulla on vielä se kesken 2023, kun se päättyy. Joo, sitä on 3 vuotta jäljellä, että katsotaan mitä mä siinä ajassa saan aikaan, mutta mutta tosiaan joo, siis siihen nähden, että luovuuden käsite on siis 1900-luvulla vasta otettu käyttöön, 1930-luvulla mun tietojen mukaan, ja siihen nähden, että sanotaan, että 1500-luvulle saakka kukaan, ainakaan länsimaissa ei oikeastaan ajatellut, että ihminen voisi luoda mitään uutta, niin sitten yllättäen uudella ajalla ajatus luovasta ihmisestä ja inhimillisestä luovuudesta nousee aivan keskeiseksi. Niin se on sen tietynlainen tapa tarkastella niin kuin ylipäätään länsimaista modernia ja modernisaatiota ja myös niin kuin länsimaisen moderniteetin tietynlaista huipentumista ns. Myöhäismoderniin tai täysmoderniin, niin tämä mun idea on se, että tämä luovuuden käsite tarjoaa tietynlaisen niin kuin tulokulman moderniteettiin ylipäätään. Ehkä semmoisen tulokulman, jota ei ole vielä riittävästi hyödynnetty. Sä jätät sä aika myöhäiseksi ikään kuin tuon käsitteen. Mitäs romantikot ja luova niin, ero? Toki ajatus luomisesta, niin kuin poeettisesta, taiteellisesta luomisesta on vanhempi. Mutta tämä niin kuin termi creativity siis on mun tietojen mukaan se on 1930-luvulla vasta esiintyy. Siinä voi siis luovuus. Luovuutena. Mutta toki joo, luominen on vanhempi ja tietysti silloin oma pitkä teologinen historiansa, niin tämmöisiä juttuja. Mutta Raamatussa joo, kerrotaan joo. Erästä henkilöstä, joka loi maailman. Niin. Tämmöisiä tarinoita on meidän ajatusperinteessä olemassa, niin. Mutta joo, katsotaan mitä siitä syntyy. Mutta se kuulostaa tosi kiinnostavalta, mutta
tuu sit puhumaan, tai voin kutsua sinut nyt jo puhumaan akatemian tästä luovuudesta projektin, sitten kun saat sitä projektia pitemmälle, mutta tänään itse asiassa ei puhuta niinkään paljon luovuudesta, voidaan tietysti ehkä puhua luovuudessakin tässä, mutta tarkoitus oli puhua enemmänkin äärellisyydestä, ja lähtökohtana meillä on tässä just vastapainolta ilmestynyt Martin Heideggerin Kant et metafysiikan ongelma, näytänkö tuonne kameraan, se on Markku Lehtisen taas huolellinen ja hyvä käännös, ja tullut tosiaan juuri ulos tuota painosta, ja tarkoitus on sitten itse asiassa vähän puhua tänään Heideggeristä ja Kantista, ja Jussi on taas täällä nyt sitten keskustelemassa, koska Jussi on tutkinut ja käsitellyt paljon juuri Martin Heideggerin ajattelua, ja sä oot tehnyt Jussi Heideggerista oikeastaan kaikki sun varsinaiset akateemiset opinnäytteet, sun maisterityö, Omaisuus ja elämä julkaistiin myöskin kirjana, löytyy kai vieläkin sitä niin ja näin kustantamolta 2015 vuotta sitten. 2015, joo. Ja Aristoteles on tässä keskeisenä lähtökohtana, että Heideggerin Aristoteles-luennot, ja muistaakseni luet siinä ikään kuin Heideggeria ennen kaikkea niin kuin Aristoteleen uudelleen tulkintana ja lukijana. Ja Heideggerin Aristoteles kreikkalaisen ontologian rajalla. Ja sitten sun väitöskirja, Complicated Presence, mitä sitä käännettäisiin, käännettäisikö tämän ikään kuin monimutkainen läsnäolo vai monitahoinen läsnäolo? Monitahoinen, monisyinen. Mutta alaotsikko on olemisen ykseys Parmenideksellä ja Heideggerillä, ja tämä on tosiaan sun tämä raaka väitöskirjaversio. Tästä on kai siitä tullut uudempi versio tuolla Sunipressillä. Joo. Onko se vähän, oletko sitä hionnut enemmän vai onko se melkein sama? Niin, se kirjaversio käsittää vaan oikeastaan puolet tuosta itse väikkäristä, joka lähti aikoinaan täysin käsistä. Että siitä on jätetty tämä antiikki osuus oikeastaan kokonaan pois siitä kirjasta. Että siinä keskitytään vaan niin Heidegger tulkintaan. Mulla vaan käsistäni tosiaan tämä, sä oot joskus antanut tämän väitöskirjan jälkeen mulle tämän sun ison teoksen, joka on kyllä kiinnostava. Ja Sunipressi muuten mainostaa tätä lyhyempääkin teosta, että ajattelua herättävin kirja Heideggerista pitkään aikaan, monimutkainen, complicated, mutta perustava. Mm. Eli on se lyhyempikin katsotaan perustavaksi. Tämä on varmaan vielä vähän perustavampi tämä, jos on enemmän sivuja. Mutta ennen kuin mennään sitten Heideggeriä Kanttiin, niin voisitko ihan alkuun sanoa, miksi juuri Heidegger, tietysti Heideggeria on niin kuin mahdotonta nyt esittää lyhyesti jossain Twitter- tai somemuodossa, mutta mikä susta, Heidegger tunnetaan ennen kaikkea olemisen merkityksen ajattelijana, joka väittää, että olemisen merkityksen ajattelu on unohdettu, mutta osaatko sanoa yhtään siitä, että minkä takia se on ollut sulle juuri tärkeä ajattelija? Niin, no kyllä mä oon niin kun liittyen myös siihen, mitä mä selitin tuosta luovuusprojektista, niin kyllä mä sanoisin, että se kysymys, mikä mua on aina eniten pohjimmiltaan kiinnostanut, on tavallaan tuommoinen niin kun historian filosofinen ja kulttuurifilosofinen kysymys länsimaisesta modernista ja siitä, mitä sille on 1900-luvulla tapahtunut. Silloin, kun mä aloin opiskelemaan 90-luvulla, niin tietysti nämä NS postmoderni tematiikka oli vahvasti tapetilla ja tämä niin kuin tietyn tyyppinen puhe modernin mahdollisesta lopusta ja siihen liittyvät väännöt, niin tähänkin liittyen mä olen kiinnostunut tästä niin kuin modernin lopun ja moderniteetin kriisin tematiikasta, ja kyllä mulla ei ole varmaan muodostunut sellainen käsitys, että se siis Heidegger on kuitenkin se filosofi, joka on ajatellut tämän kaikista pisimmälle tämän kysymyksen, siis modernin, länsimaisen moderniteetin ikään kuin valmistumisesta, joka Heideggerin mukaan tapahtuu Nietzschen ajattelussa ja siitä ikään kuin Nietzschen avaamasta tavallaan myöhäismodernista kehikosta, niin Heidegger on tämän nimenomaan niin kuin valmiin modernin tai myöhäismodernin ehkä syvimmälle menevä ajattelija, jolla on tietysti myös oma näkemyksensä siitä, mitä
mitä voisi tulla ikään kuin modernin jälkeen, siis tietynlainen käsitys jälkimodernista tai postmodernista, joka vahvasti kuitenkin poikkeaa tästä niin kuin siitä, miten postmoderni ehkä tyypillisesti ymmärretään. Siis kun, niin, usein on mä sitä niin, että Nietzsche on ensimmäinen postmoderni filosofi, mutta Heideggerin mukaan Nietzsche on nimenomaan niin kuin loppuun saatetun modernin suurin ajattelija, niin kuin myöhäismodernin filosofian huipentuma, ja vasta Nietzschen jälkeen avautuu kysymys siitä, mitä modernin jälkeen, kun moderni on tullut valmiiksi ja päättynyt, Heideggerin mukaan, mitä sen jälkeen muuttuu. Niin nämä jutut, joita Heidegger pyörittelee erityisesti näissä vähän myöhemmissä niin kuin Nietzsche-luennoissaan 1930-luvulta, jotka mun mielestä on monessa mielessä Heideggerin tuotannon niin kuin huipen, tai ehkä voisi sanoa, että Heideggerin ajattelun tärkein antia, jossa on mielessä ne 30-luvun Nietzsche-luennot. Mut siis toki siis tähän liittyen niin kuin laajemmin Heideggerin niin kuin näkökulma koko länsimaisen ajattelun historiaan, siis alkaen tai niin kuin länsimaisen filosofian historiaan, siis Platonista ja esisokraatikoista alkavan länsimaisen ajattelun perinteen ikään kuin kehityskulkuun, joka Heideggerin mukaan päättyy siis Nietzscheen ja tulee valmiiksi Nietzschelle, niin tämä niin laaja historian filosofinen perspektiivi oli se, tai on se, mikä olen aina eniten Heideggerissa kiehtonut, ja tavallaan semmoinen puoli Heideggerin ajattelussa, mitä on loppujen lopuksi aika vähän niin kuin, jäänyt sinut vähälle huomiolle, että tämä hieman epämääräinen puhe olemisesta niin on jotenkin aina dominoinut sitä Heideggerin diskurssia, mutta tavallaan se tämä niin kuin olemisen ajattelu sulkee sisäänsä tämmöisen hyvin pitkälle viedyn historian filosofisen kehittelyn, siis se, että länsimaisen filosofian historia kokonaisuudessaan on ollut olemisen filosofia tietyssä mielessä, mutta myös prosessi, jossa tämä niin kuin kreikkalaisen filosofian lähtökohtainen kysymys olemisen merkityksestä on tavallaan jäänyt syrjään ja peittynyt, ja se kysymys vaatii esisokraatikkojen Platonin ja Aristoteleen kysymys olemisesta ja olevasta, olevan olevuudesta, se on niin kuin herätettävä henkiin ja elvytettävä, mutta tämä ei tarkoita sitä, että se niin kuin, että missään mielessä palataan antiikkiin. Kyse ei ole siitä, että palattaisiin Aristoteleeseen tai Platoniin tai esisokraatikkoihin, vaan siitä, että esitetään, avataan tämä kysymys uudelleen, mutta täysin muuttuneessa historiallisessa tilanteessa, jossa sitä voidaan lähestyä niin kuin olennaisesti uudesta, olennaisesti uusista lähtökohdista käsin. Sitten tavallaan niin kuin avata kysymys olemisesta ikään kuin myöhäismodernissa tilanteessa, jossa tietyssä mielessä niin kuin länsimaisen filosofian perinne on tullut tietyllä tapaa valmiiksi ja tietynlaiseen päätepisteeseen ja käännekohtaan, niin tämä tilanne tarjoaa mahdollisuuden ajatella olemista uudella tavalla, joka poikkeaa, joka on sidoksissa länsimaisen filosofian perinteeseen, mutta joka kuitenkin niin kuin, irtautuu sen perinteen lähtökohdista olennaisella tavalla. No joo, tämä on iso ja monimutkainen kuvio, mutta jos me mennään tästä tietysti, niin siis koko, jossa niin kuin ikään kuin sanoit, että tuossa sun kuviossa, niin ikään kuin jälkimoderni avautuu siitä tietyllä tavalla, Heideggerillä kuitenkin on se tietyllä tavalla olemisen historia, tai se historia on ikään kuin juuri olemisen historia, joka sitten täyttyy ja josta uutta alkua etsitään, mutta jos mennään ikään kuin näissä varsinaisissa niin kuin ikään kuin sun akateemisissa, niin sä mietit oikeastaan hyvin paljon tänne niin kuin sen olemisen historian alkuun, varsinkin Parmenidesissa täysin sen alkuun ja Heideggerin yritykseen avata sieltä sitä ja Aristoteleessa ehkä siihen, niin kuin, joka on vahviten ehkä sitten edustanut sitten tietyllä tavalla länsimaista olemisen filosofiaa, mutta nyt voitaisiin mennä vähän Kanttiin, eli joka tietyllä tavalla taas filosofisesti on
se, joka on modernin, mä taas ajattelen aina Kantin ikään kuin varsinaisen modernin filosofian aloittajana tai että Kantissa. Mm. Kantin jälkeen ikään kuin filosofi muuttaa suuntaansa ja tietyllä tavalla ihan kaikki filosofia on jollakin tavalla niin kuin, jälkikanttilaista filosofiaa, eli Kant yhtäkkiä tietyllä tavalla tekee kopernikaanisen kumouksen filosofisessa kysymyksessä asettelussa. Ja sitten mä ajattelen, että saksalainen idealismi on sitten niin kuin kehittyy niin kuin Kantista. Sitten tulee uusi kanttilaista, joka palaa, alkaa kritisoida idealismia, palaa, mutta palaten Kanttiin. Ja sitten itse asiassa kaikki nämä modernin filosofiset liikkeet, hermeneutiikka, pragmatismi, fenomenologia taas ikään kuin rakentuu uuskanttilaisuuden kritiikin kautta. Ja voitaisiin sanoa myöskin, että Mannermainen ja analyyttinen filosofia, mikä kun ne tietyllä tavalla lähtee erkanemaan, niin niillä on kuitenkin yhteistä Kant. Kant on aina se, josta lähdetään tietyllä tavalla. Ja siinä mielessä tämä on nyt kiinnostavaa, että tämä Matas on kiinnostunut paljon ikään kuin tietyllä tavalla aatehistoriallisesta puolesta myöskin, ja se, että millä tavalla tämä Heideggerin aika, niin kuin, aika omaperäinenkin ja tietyllä tavalla väkivaltainen, jota hän itsekin sitten myöhemmin ikään kuin kritisoi, niin luenta tietyllä tavalla heijastaa semmoista isoa muutosta ja oikeastaan vähän taistelua Kantista. Mm. Ikään kuin käydään se taistelua siitä, että kenen puolelle Kant kuuluu. Ja se, mikä musta on niin kuin ikään kuin se kiinnostava ympäristö ja ei voisi olla tietyllä tavalla peilaamassa että samanlaisia kysymyksiä, jotka taas uudelleen siihen kiteytyy tiettyjä kysymyksiä Euroopan kohtalosta ja filosofian suunnista, jotka tietyllä tavalla uudestaan tietyllä tavalla syntyy. Nyt mä annan sun kohta puolella, mutta mä ajattelin, että voit mennä ehkä myöhemmin, mutta voitaisiin mennä jo melkein heti siihen niin kuin tähän kontekstiin voidaan sitten katsoa. Eli tietyllä tavalla tämä jotenkin kaikki, se missä tämä Kant-keskustelu hyvin vahvasti niin kuin ikään kuin jollakin tavalla heijasti koko Euroopan kohtelu oli tietysti Davosissa. Davosissa käytiin 29 suuri väittely, jossa ajateltiin, että se oli niin kuin sitä näyttä uuskanttilaisuuden kuolon hetkenä ja sitä on ajateltu ikään kuin Mannermaisen ja analyyttisen filosofian eron hetkenä ja suurena tämmöisenä niin kuin ikään kuin filosofisena välienselvittelyä. Sinänsä on hassu, että Davoshan nykyään tunnetaan siitä, että siellä on maailman talousfoorumia ja siellä niin kuin maailman rikkaimmat keskustelevat valtiojohtajien kanssa ja no, nyt Sanna Marin oli siellä nuorimpana pääministerinä, niin, pääministerinä nyt tänä vuonna, mutta Davosissa oli itse asiassa tuolla 20-luvulla, niin siellä pyrittiin järjestämään Davosiin tällainen kansainvälinen, Davos on hiihto- ja urheilukeskus, näytätkö sieltä jonkun kuvan siellä Davosissa, joka sijaitsee Sveitsissä, onko se Euroopan niin kuin korkeimmalla sijaitseva kylä taitaa olla 1500, on niitä varmaan korkeammallakin, mutta isompi paikka. Ja siellä, jossa tosiaan nyt talousjohtajat tutustuu, mutta siellä pidettiin tämmöisiä suuria ikään kuin koko Euroopan kohtaloa ja tiedettä ja ajattelua koskevia sitten niin kuin kesäkursseja täällä korkeakoulussa. Ja sitten edellisenä vuotena oli Einstein oli siellä päävieraana ja kyseessä oli suhteellisuusteoria oli teemana. Ja sitten tänä vuonna, kun sitten Kassier ja Kant, Heidegger kohtasivat, niin oli kysymys siitä, että mitä on ihminen, oli aiheena. Ja silloin tämä liittyy tähän ikään kuin, että Martin Heidegger julkaisi tämän oman niin kuin ikään kuin Kant-tulkintansa ja sitten väitteli siitä uuskanttilaisen johtavan uuskanttilaisen, eli Ernst Cassirin kanssa, joka oli kulttuurifilosofia. Siinä on haluttu nähdä jopa tämmöistä, siinä on työnnetty aika paljon kaikennäköistä allegoriaa, että siellä nyt ikään kuin järki ja tunne taisteli tai myöhemmin liberalismi ja fasismi, mutta ennen kaikkea tai äärellisyys ja universalismi, mutta tietyllä tavalla se oli merkittävä siinä mielessä, että nyt sitten Kant oli asettanut tietynlaisen modernin filosofian, mutta myöskin modernin tietyn liberaalin ajattelun lähtökohdan. Ja nyt tämä Heideggerin luenta tekee tietyllä tavalla Kantista tämmöisen hyvin radikaalin ikään kuin äärellisyyden ajattelijan. Ja oikeastaan isohan eroi tässä, että Heidegger lukee Kantin ensimmäistä kritiikkiä, joka nyt on Kantin kritiikitkin vihdoin kaikki tullut suomeksi, eli puhtaan järjen kritiikkiä, tai että tämä uuskanttilaisilla on tietysti tietoteorian teos, niin ikään kuin sitten
tämän metafysiikan asettamisen kautta ja sitten ikään kuin juuri äärellisen kysymyksen kautta tietyllä tavalla. Mm. Haluatko sä jatkaa, että mä en puhu? Onko sulla ajatuksia tähän liittyen? Niin. No tavallaan ehkä voidaan puhua siitä ensinnäkin siitä Dafosin väittelyn, Kassirer-Heidegger-debatin merkityksestä. Voisi puhua, tässä on tietysti monta juttua, mutta mitä se merkitsi niin kuin Kantin perinnön kannalta, niin ehkä sitten voisi sanoa tähän sen, että siis tavallaan juuri niin kuin sanoit, niin yleensähän Kant nähdään niin kuin, olen nähnyt semmoisen jaottelun, jossa Descartesista Kantiin on on niin kuin varhaismoderni jakso filosofiassa, ja sitten niin kuin Kantin puhtajärjen kritiikistä 1780 alkaa tämä niin kuin täysmoderni ajanjakso filosofiassa, mutta se päättyy oikeastaan jo Hegelin kuolemaan 1830, ja siitä alkaa myöhäismoderni filosofia, ja tämmöinenkin ajattelu tehty, niin tavallaan Kant tietyllä tavalla nähtynä on niin kuin nimenomaan modernin filosofian tietynlainen kulminaatio, lakipiste, jonka sitten tavallaan niin kuin uuskantilaiset yritti tietyllä tavalla, se uuskantilaisten halu palata Kantiin oli tietyllä tavalla halu palata niin kuin, voidaan nähdä niin kuin pyrkimyksenä palata tähän modernin ajattelun huipentumaan, tavallaan niin kuin pelastaa Kantin perintö Kantin jälkeisiltä ajattelijoilta, saksalaisilta idealisteilta ja sitten tietysti Marx ja Nietzsche ja niin edelleen tavallaan vaalia Kantia valistusmoderniin ja täysmodernin niin kuin hienoimpana lakipisteenä. Uuskantilaisuusta voidaan karkeasti luonnehtiin näin, ja Kassirer tavallaan niin kuin viimeisenä suurena uuskantilaisena tavallaan edusti tätä sanomaa tässä Dafosin väittelyssä maaliskuussa 29 Heidegger ja Kassirer kohtasi, niin siinä nimenomaan niin kuin karkeasti se homma voidaan nähdä niin, että siinä niin kuin Kassirer edustaa valistuskantia ja Kantia moderniin modernin filosofian huipentumana, kun taas tämä Heideggerin Kant, tämä äärellisyys, Kant äärellisyysfilosofina, joka on tämä Heideggerin markkinoima Kant, niin on jo ikään kuin myöhäismoderni, tietyssä mielessä postmoderni versio Kantista. Se, että kumpi oli niin kuin parempi Kant-eksegeetikko ja parempi Kant-tulkki, niin tämä on ehkä niin kuin, tämä ei ole niin olennainen kysymys, siis Heideggerin Kant-tulkinnassa on miljoona ongelmaa, jotka Heidegger myöhemmin myönsi, muun muassa se, että Heidegger fokusoi yksinomaan Kantin ensimmäiseen kritiikkiin, kun taas Kassirer katsoo Kantin kriittistä filosofiaa paljon niin kuin laajemmalla linssillä ja ikään kuin sitä Kantin kriittistä projektia kokonaisuutena. Tässä mielessä niin kuin Kassirerin Kant-luenta on varmasti niin kuin täyspainoisempi ja kokonaisvaltaisempi, ja Heidegger myöhemmin kautta rantain myönsi, että tämä Heideggerin vuoden 29 Kant-kirjassa, siis tämän Dafosin väittelyn lopputuloksena syntyneessä Kant-kirjassa esittämä tulkinta Kantista erillisfilosofina, se on huomattavan kapea, ja siinä todella keskitytään ainoastaan ensimmäiseen kritiikkiin, puhutaan kritiikkiin. Niin tämä niin Kant-eksegeesi ei ole tämän teoksen vahvuus, vaan nimenomaan se niin kuin tietynlainen niin kuin myöhäis- tai postmoderni reappropriaatio Kantin perinnöstä, että siin tavallaan niin kuin näin mä näkisin tämän niin kuin Dafosin niin kuin laiman. Kyllä tässä tekee niin kuin vahvasti lukee siis Kantin ikään kuin oman sen aikakautensa niin kuin tämä olemisen ajan problematiikka. Kantista tehdään niin kuin tietyllä tavalla olemisen ajan ajattelija niin kuin ikään kuin
Heideggerin oman ajattelun, mutta tietysti se on, että Heidegger kehittää omaa filosofiansa. Kassier taas itse ei oikeastaan Kassierilla ei ole niin vahvaa omaa filosofiansa, vaikka sillä onkin tämä tietyllä tavalla kulttuurien niin symbolisten muotojen, jossa tietyllä tavalla se tuntee tiettyä sympatiaa heideggerilaisuutta kohtaan, mutta sitten tässä tulee hyvin vahvasti sitten tämä ero juuri tässä. Tässä voitaisiin sanoa symbolisesti, että mennäänkö vähän niin kuin ylä- tai alakautta, niin kuin mikä lähtee ihmisen kumpikahanan, jos puhutaan ihmisyydestä niin, tai ihmisestä, niin kumpikinhan niin kuin hylkää ajatuksen siitä, että ihminen on joku oleva tai objekti, joka voidaan ikään kuin määrittää, tai että ihmisellä olisi joku olemus tai muu, mutta se, mistä etsitään sitä niin kuin ihmisen kysymyksen lähtökohtaa, niin menee tosi niin kuin eri suuntiin, että Cassierille hän niin kuin tietyllä tavalla on tuossa kuvittelukyky, joka myöskin jännä, että kummatkin korostaa sitten Kantilla tätä, kun sopii hyvin tähän sun luovuusteemaan, kuvittelukyvyn keskeistä merkitystä. Joo. Mutta Cassierillahan se on ikään kuin juuri järki tai ymmärrys, joka on niin kuin kuvittelukyvyn kautta, ja ihminen niin kuin esiintyy kulttuurisissa symboleissaan ja tuotteissaan tietyllä tavalla. Se on se ikään kuin ihmisyys on sen teokset tai kulttuurisen taide ja tiede ja filosofia on se, mikä niin kuin ihminen. Kun taas Heidegger lähtee siitä niin kuin ikään kuin oikeastaan niin kuin toiseen suuntaan, jota sitten niin kuin Cassier kritisoikin sillä tavalla, ja jotkut muut vaan niin kuin pitkoit, mitä siinä katsottiin alhaisesta puolista ihmisiä, että tämä lähtee tietyllä tavalla ahdistuksesta ja ei mistään, tietyllä tavalla just ikään kuin sieltä, niin kuin mistä merkitys on vasta niin kuin synnyttää, ne käyttäneet, miten ne menee, ne terminus ikään kuin, tai siis Heidegger itse ja Cassier katsoo sen tietyllä tavalla, että kun on kummallakin vapaus, niin ikään kuin, että Heideggerillä on se lähtökohtana vapaus, että vapauttaa tämä täälläolosta sen omin sisäinen vapaus, kun taas sitten Cassierin se vapaus toteutuu siellä päämäärissä, ihmisen niin kuin kulttuuriset työt ja teokset niin kuin heistävät sitä vapautta. Mutta onko tämä sellainen niin kuin iso juttu, jota voitaisiin ajatella, että sitä käydään vieläkin aina uudestaan ja uudenlaisilla ikään kuin niin eroilla? Niin, no se siis Cassier tosiaan se edustaa tässä niin kuin liberaalia, niin kuin liberaalia perinnettä, liberalismia, ja lukee Kantia ennen kaikkea niin kuin vapauden, Kantia tavallaan liberaalina, myös niin kuin poliittisen liberalismin suurena ajattelijana ja niin kuin vapauden ajattelijana. Tämä on se, mikä Cassieria kiinnostaa, että toki tulee myös niin kuin hyvin ilmeinen poliittinen ulottuvuus, kun ollaan vuodessa 29, niin tässä niin kuin tämä hyvin heikoilla siinä vaiheessa jo Saksassakin oleva niin kuin liberaali ajattelu kohtaa tämän niin kuin Heideggerin edustaman tietynlaisen radikaali konservatismin tai niin sanotun konservatiivisen vallankumouksen, jota Heidegger mun mielestä kuitenkin edustaa, mutta tämä on sitten isompi väite, niin toki tässä niin kuin tietyn tyyppinen uuskantilainen liberalismi kohtaa tietyn tyyppisen tämmöisen niin kuin radikaalin version saksalaista konservatismista, ja Kantia käytetään niin kuin tässäkin pelinappulana, siis Kant vapauden ajattelijana versus Kant äärellisyyden ja paikallisuuden ja tilannesidonnaisuuden ajattelijana, niin tämä on se niin kuin tavallaan poliittinen ulottuvuus ehkä tässä. Tämä on aika jännä, että tämä radikaali, kun itse asiassa mehän oltiin yhteisössä, meillä oli yhteinen akatemian projekti, missä oltiin Jussin kanssa juuri radikaalikonservatiivisista, ja juuri tämän ajattelun synnystä ja lähtökohdista ja silloin, mutta ja nyt sitten sä oot päätynyt siitä radikaalikonservatiivisten jälkeen tekemään akatemian tutkijaksi luovuudesta kysymystä, ja mä oon päätynyt tänne Hietsuun tekemään luovia tilaisuuksia, ja radikaalikonservatiivismi on nyt sitten hieno osataan taakse. Mutta tuli tuohon politiikkaan, niin siinä tietysti voidaan, totta kai siinä oli niin kuin, että kuinka vahvasti niitä on haluttu nähdä, mutta se oli myöskin tietysti iso muutos, että jos ajattelin, että siellä tietysti Cassier oli myöskin juutalainen liberaali filosofia, ja oikeastaan kaikki nämä suuret niin kuin ikään kuin juutalaiset
filosofit, niin sitten sen jälkeen menettivät merkityksen tai lähtivät pakoon tai sitten ikään kuin syrjäytettiin. Ja itse asiassa Heideggeristä jäi vähän niin kuin oikeastaan ainoa merkittävä niin kuin, eurooppalainen filosofia saksalaiselle alueelle. Ja melkein kaikki nämä sen varsinaiset kiistakumppanit. Niin hävitettiin, että tietysti siinä ei ole näkemättä sitä, mutta sitten minusta on aina jännää, kun ajattelee niin kuin tietyltä suunnalta sitä tilaisuutta ja sitä niin kuin koko teatraalisuutta, mitä siitä on muuta haluttu sanoa, että kun Heideggeristä yleensä minulla on niin myöhäis-Heideggerin kuva, jossa Heidegger on niin kuin ikään kuin jo vanhempi ajattelee omista siellä, niin sitten tässä 29 ja muuta, niin Heidegger edusti juuri ikään kuin nuorta radikalismia, ja nuoret olivat innoissaan, ja Heidegger tuli niin kuin hiihtopuvussaan sisään Grand Bellevue, missä nämä niin sanotut liberaalit porvarit olivat juhlapuvuissaan ja edusti tämmöistä niin kuin ikään kuin nuorta radikalismia, jolla saksalaiset opiskelijat seurasi Toni Kassierin vaimo. Sano, mitä se sanoi, että tämä tärkelemätön pikkumies yhtäkkiä ilmestyy sieltä niin kuin hiihtopuvussa sinne gaala-iltaan ja on niin kuin ikään kuin tiukka sanoissaan, mutta ikään kuin nuori radikalismi, jossa oli ikään kuin, että se oli ikään kuin nuoret olivat nyt tulossa, ja Heidegger edusti ja puhutteli heitä enemmän kuin Kassierin vanha niin kuin kulttuurifilosofia, joka nähtiin niin kuin ikään kuin aikansa eläneeksi, ja se oli niin kuin ikään kuin vanhakantasta, ja se edusti taas sitten tästä oikeastaan niin semmoista Finderskiili niin kuin ikään kuin vielä monikulttuurista ja symboliset muodot. Ei tiedä, että onko aina välillä niin kuin voitaisiin sanoa, että jos nyt ajatteltaisiin sama, niin mikä on Euroopan kohtalo tai muu, niin Kassier olisi niin kuin tietyllä tavalla juuri tämmöinen niin kuin liberaalien eliittiin kuuluva monikulttuurisuuden kannattaja, ja Heidegger olisi niin kuin ikään kuin uuden kansallisen tai voiman tai ajattelija. Niin. Ja onhan se totta, että jos sä mietit ihan peruskokemuksista, että tietyllä tavalla, jos menet työttömälle metsurille sanomaan, että kumpi puhuttelee enemmän olemisen ahdistus vai kulttuuriset renessanssikulttuurin ja taiteen korkeat muodot sulle ihmisyydestä, niin voi olla, että Kassier jää toiseksi. Niin. Kuka puhuttelee ihmistä. Et siinä tarkoitan, että Heideggeri, kun myöhemmin on ikään kuin Heideggerissä tuli oma instituutionsa ja muuta, niin voidaan tietyllä tavalla, että miten vahvasti se oli Heideggerin tämä projekti oli niin kuin tämmönen, myöskin tämmönen, niin kuin nuorten radikaali. Kyllä. Juuri tämänkin mun mielestä se tuolla radikaali konservatismi-termi, joka nyt ei ole mikään yleisesti ehkä vakiintunut käsite, niin kuitenkin kuvaa erittäin hyvin juuri tätä tilannetta, jossa niin kuin sanoin, niin tässä paljon puhutaan siitä, miten Heideggerin olemus oli jotenkin erityisen sähköistynyt, ja nimenomaan Heidegger tämä niin kuin Schwarzwaldin maalaismoukka, niin oli se, joka niin kuin sähköisti nämä nuoret kuulijat, kun sitten taas tämä niin kuin suurkaupungin liberaalia porvaristoa ja kulttuurielittiä edustava Kassier, niin nähtiin tässä tilanteessa jotenkin niin kuin vähän niin, no taantumuksellisena vanhan menneen aikakauden edustajana tietyssä mielessä, niin kyllä se kertoo siitä, mikä se tilanne Saksassa 20-30-luvun taitteessa oli, että nimenomaan tietyn tyyppinen niin kuin konservatismi oli radikaalia. Tässä on tämä kuuluisa kuva, mä vaan näytän tuonne. Se oli varmaan tuolla meillä jossain vilahti, mä en tiedä, onko se vilahtunut tässä muutenkin, mutta se näkee tämän, että niin kuin hauska Kassier oli myöskin tämmöinen todella pitkä mies, ja sitten Heidegger on, no tässä Heidegger on pistänyt jo puvun päälle, mutta Heidegger oli pieni ja pippurinen, ja Kassier oli niin kuin, puhui ensiklopedinen ja puhui useita kieliä, ja Heidegger tosiaan esitti tämmöistä maaperästä nousevaa nuorta polvea, mutta oli sitten se, joka Kassier ei tuskin kävi hiihtämässä, mutta Heidegger oli tunnettu laskettelija, kävi siellä niin kuin ikään kuin kovasti hiihtämässä. Mä muistan joskus, kun itse mä olin nuorena kova laskettelija, aina oli nämä filosofit pitää olla laskettelijoita niin kuin epäsyvällisinä tyyppeinä, niin mä ajattelin, aina muistuttaa, että Heidegger oli niin kuin tämmöinen niin kuin todella skimbaa, ja siellä hullaan otti nuorison myöskin ikään kuin laskettelutaidoillaan.
Joo, ei musta ei ole epäselvä kumpi näistä hahmoista oli tässä niinku sivistynyt miellyttävä herrasmies ja kumpi oli tämä niinku takametsästä tuleva ikään kuin filosofinen nousukas ja tietyn tyyppinen öykkäri tässä asetelmassa, niin tämmöistä hyvin selvää, että se toki niin kuin, joo. Mutta tässä on tietysti tavallaan jännää, että puhuntaa tai sukupolvi kuohuntaa miestikeskeisiä väittelyä, nämä olivat vielä mutta sukupolvi kuohuntaa siinä mielessä, että mä itse kun mä pitin luentoja Walter Benjaminista, joka sitten taas tietyllä tavalla tuli vasemmistolaiselta suunnalta ja lähti sinne. Sitten kyllä myöskin avant-gardeen, niin silloin hyvin vahva tämmöinen samanlainen projekti siinä alussa tästä henkisestä heräämistä. Hyvin lähellä oikeastaan konservatiivin radikalismin ikään kuin teemoja, joka oli semmoinen niin kuin nuorison uusi hengellinen heräys. Mutta siinä oli jännä, että siinä oli myöskin sitten tämmöinen niin kuin juutalais-vasemmistolainen sakki, joka sitten erottautui tästä saksalaisesta henkisestä nuorisoliikkeestä. Tai erinäköisiä, mutta selkeästi tämmöinen jonkunnäköinen ikään kuin polvi kysymys on se, että ikään tietyllä tavalla kiteytyy. Mä oon niin kuin nähnyt tässä sen mielessä tässä tietyn tommosen, miten sanoisin, toisenlaisen semmoisen niin kuin 30-luvun käänteen, mutta ehkä semmoisen, onko sitten modernin filosofian käänteen, tuu vähän kaukaa, mutta mä itse väittelen aikoinaan Foucaultista ja käytin tätä. Foucaultilla hyvin vahvasti itse asiassa tämä Heideggerin kanttuntijoita on siellä taustalla, koska Foucault sitten ikään kuin väittää, että koko modernin ajattelu on juuri nukahtanut tämän äärellisyyden ajattelun uneen, että samalla tavalla kuin Kant herätti ääneen. Että ihmisyyden, vaikka Heidegger tietysti korostaa, että kyse ei ole ihmisestä, vaan ihmistä alkuperäisempään täällä on ennen kaikkea äärellisyyshänestä, mutta juuri, että koko moderni ajattelu on sitten, ja kaikki moderni filosofia on niin kuin ikään kuin lukkiutunut tähän äärellisyyteen, ja silloin ajateltiin, että strukturalismi tai joku tämmöinen niin kuin taas rikkoisi tämän äärellisyyden, toisi äärettömän ajattelun. Niin. Nythän on uudestaan tämä siihen... Säkin olet ollut puhumassa tästä melansuusta, sehän on ikään kuin myöskin vähän samaa pointtia tehnyt ja haluaa rakentaa. Joo. Tämä on yksi juttu, kun Kantin perinnöstä puhuttaessa, niin mihin kannattaa kiinnittää huomiota on se, että nimenomaan siis viime vuosikymmenien, niin kuin sanotaan, ennen kaikkea mannermaisessa filosofiassa, oikeastaan niin Foucaultista alkaen jo, niin on nostanut päätään semmoinen taas tietyn tyyppinen anti kantilaisuus tai kant-kriittisyys, jota ehkä parhaiten edustaa juuri tämä ranskalainen Kant, tämä Meijassuu, joka tunnetaan tästä suomennetustakin äärellisyyden jälkeen teoksesta, niin tämä Meijassuun tulokulma on se, että itse asiassa Kant ei suinkaan ole hyvän modernin kulminaatio, vaan että itse asiassa Kantista nimenomaan alkaa tämä niin kuin tavallaan huono, myöhäismoderni kehitys, joka meidän sulle on nimenomaan äärellisyysfilosofia. Siis se, että siinä missä niin kuin hyvää modernia meidän sulle edustaa moderni matematisoitu luonnontiede, joka nimenomaan avaa, niin kuin siirtää ihmisen ja inhimillisen ajattelun pois ajattelun keskiöstä ja avaa niin kuin avaa ovet kohti ääretöntä, suhteessa tähän niin kuin moderniin äärettömyyssuuntaukseen, niin sitä Kantin Kopenhaganin kumous edustaa, meidän sun sanoen, se on tietyn tyyppinen ptolemaiolainen vastavallan kumous, että se on nimenomaan tämän niin kuin aidon, tieteessä tapahtuneen aidon Kopenhaganisen kumouksen vastakohta on tämä niin kuin Kantin move, jossa tietyllä tavalla niin kuin nimenomaan ihminen asetetaan filosofian keskiöön ja siis ihminen äärellisenä olentona siitä tulee filosofian keskus. Niin tämä niin kuin Kantista alkava äärellisyysfokus, joka sitten meissä mukaan huipentuu nimenomaan Heideggeriin, niin tämä on niin kuin ollut tietynlainen modernin harharetki tai sivupolku
jonka johdosta filosofia on pitkälti hukannut tämän hyvän, oikean, modernin, jota edustaa moderni tiede ja matematiikka ja nimenomaan suuntaus kohti ääretöntä, niin tämä, siis tässä lähestymistavassa kiinnostavaa on se, että siinä tavallaan hyväksytään myös se niin kuin Heideggerin Kant-luenta, että itse asiassa siinä juuri hyväksytään se, että Kant oli ennen kaikkea äärellisyysajattelun perustaja ja esitetään Heidegger ikään kuin viimeisenä suurena kantilaisena, niin tämä on. Tämä on tavallaan niin kuin, tämä on aika vahva suuntaus ja tendenssi mannermaisessa nykyfilosofiassa, tämän tyyppinen Kant-kriittisyys ja myös tällainen halu palata ikään kuin Kantia edeltävään esikriittiseen varhaismoderniin metafysiikkaan, niin aika monet mannermaisessa nykyajattelijat. Se näyttää olevan sellainen ikään kuin tosiaan, että se on tuossa, niin. Tuossa niin ikään kuin takaisin. Niin. Mä en tiedä, mun on vaikea ajatella, kun mä ajattelin itse asiassa, että Kant ei ole äärellisyyden ajattelija, tai että se ajattelu tulee ikään kuin sen jälkeen, ja että tietyllä tavalla, että ja tämä kirja on ihan, tai siis mielenkiintoinen ja hieno luenta Heideggerilta, mutta se on tämän enemmän Heideggeria kuin Kanttia, ja tämä on ikään kuin Heideggerin Kant, joka voi olla juuri se, niin kuin äärellisyys, se on se äärellisyyden sen Kant, mutta Kant itse tietyllä tavalla. Kyllä vielä katsot, että se ikään kuin pyrkii menemään tämän kriittinen filosofia pyrkii menemään tietyllä tavalla välissä. Ja sitten mulla on hankala niin kuin ajatella, että juuri ikään kuin näissä paluissa niin kuin yksinkertaisesti niin kuin, esikriittiseen filosofiaan, niin miten kritiikki voidaan säilyttää. Niin. Palataanko niin kuin, ikään kuin taas niin kuin, ikään kuin villiin metafysiikkaan tai villiin empirismiin? Jota tietyllä tavalla kumpaakin Kant yritti. Niin no siis mutta sikäli kun kriittinen filosofia ymmärretään nimenomaan siis niin kuin tietynlaisena rajankäyntinä siis jossa niin kuin filosofinen ajattelu etsii omia rajojaan ja jossa niin kuin ollaan äärellistetään inhimillinen ajattelu, jos tämä ymmärretään Kantin kriittisen projektin ytimenä, niin meidän silmissä tämä on juuri niin kuin tämä kriittinen filosofia on huono siinä mielessä, että siinä, niin kuin oikeastaan Hegelkin sanoo Kantista, että siinä tavallaan luovutaan siitä, mistä ajattelu ei kuitenkaan lopulta pysty luopumaan, eli pyrkimyksestä kohti absoluuttista, lopullista, täydellistä ja aukotonta näkökulmaa, niin tämä niin kuin ajattelun itsekritiikki, ajattelun itse rajaamisen mielessä on niin kuin sekä Hegelille että meidän sulle viime kädessä tuhoon tuomittu projekti, koska ajattelu haluaa absoluuttisuutta viime kädessä kuitenkin, eikä pysty siitä luopumaan, niin tässä mielessä niin kuin äärellisyysfilosofia, kriittinen filosofia on viime kädessä ikään kuin tuhoon tuomittu tie. Se, niin kuin, se ei tyydytä inhimillisen ajattelun ja järjen viimekätisiä pyrkimyksiä. Mut joo. Joka haluaa mennä rajojen yli niin, tietyllä tavalla. Rajat on tehty ylittäviksi. Poliittisesti tietysti siis se, muistan, että Kant tässä, onko se puhtajärjikritisessä Kant niin kuin vertaakin sitä niin kuin ikään kuin tätä järjen, tai siinä tekemään järjen rajoittamista niin kuin moderniin poliisiin, jossa moderni poliisi toisin kuin 1600-1700-luvun valtiopoliisi, jotka se oli ikään kuin sotkeut, joka järjellään pyrki järjestämään kaiken ja hoitamaan kaiken, niin modernissa liberaalisessa niin kuin tavallaan valtio ja poliisijärki niin kuin rajoitetaan, ja poliisi on nyt niin kuin rajoitettu samalla tavalla, kun poliisi ei mene niin kuin ikään kuin kokemuksen toiselle puolelle. Ja tietyllä tavalla poliittisena analogiana voidaan niin kuin sanoa, että onko tämä, niin kuin, tämä liberalismin rajoittamisen rikkominen myöskin sitten niin kuin ikään kuin täydellistä niin kuin ikään kuin vallan äärettömyyttä, äärettömyyden avaimen antamista tai pyrkimistä taas niin kuin tietyllä tavalla järjestää koko maailma jonkun metafyysisen periaatteen tai muun kautta, jota tietyllä tavalla oli nämä 1600-1700-luvun niin kuin ideat, jossa tämä filosofinen idea kaiken järjestämistä yhtyi sitten tämmöiseen niin kuin
ihan poliittis-hallinnolliseen projektiin, että ideana oli valistunut itsejärkevä, joka järjen kautta järjestää aivan kaiken mahdollisen. Sitten tämä liberaali oikeastaan hyvin samaan aikaan. Kantillahan oli niin liberaalia ystäviä, ja jos sitten niin Adam Smith Englannissa haluaa rajoittaa niin kuin ikään kuin valtiot, annetaan markkinoille tilaa, ja yhtäkkiä Immanuel Kant sanoi, että meidän pitää rajoittaa järkeä ikään kuin, ja antaa tietyllä tavalla uskolle tilaa, tai ja oikeastaan samalla tavalla yksityiselle tilaa. Ja tässä tietysti Kantin projekti on rajoittaminen, mutta onko meillä taas ikään kuin nuorten projekti aina rikkoa rajoja alas, mutta taas elämä suurta rajojen rikkomista. Niin, no, tavallaan tällaista henkeä on aika paljon ollut ilmassa viimeisten ehkä 20 vuoden aikana, että tavallaan toi niin kuin heideggerilainen äärellisyysfilosofia, tämmöinen niin kuin hermeneuttinen, jälkistrukturalistinen tavallaan tämmöinen niin kuin Gianni Vattima puhuu heikosta ajattelusta, niin. Siis joka on nimenomaan niin kuin ajattelu, joka hyväksyy sen, että se ei pääse mihinkään absoluuttiseen tai edes universaaliin näkökulmaan, vaan heikko ajattelu on vain oman aikaansa, oman tilanteensa filosofia, joka pyrkii antamaan niin kuin omalle tilanteelleen jotain, mutta ei pääse mihinkään yleispäätävään, niin tavallaan jotenkin vaikuttaa siltä, että on alettu vähän niin kuin uudempi filosofipolvi alkanut vähän niin väsyä tähän niin kuin heikon ajattelun heikkouteen. Katsotaan vahvaa ajattelua. Niin, katsotaan vahvempaa ajattelua. Ja sit tavallaan on tendenssi nähdä nimenomaan Kant viime kädessä syyllisenä tähän niin kuin ajattelun, monen ajattelun heikentymiseen. Kant on vienyt meidät tilanteeseen, jossa filosofia ei oikein enää niin kuin uskalla tehdä pitää kovin suurta, vaan ainoastaan hyvin pieniä projekteja, niin tämä niin kuin lähtee Kantista. No tulehan sitten tässä just ikään siinä mielessä, kun sit filosofia vajoaa, varsinkin tässä osassa jälkikanttilaisesta filosofiasta tulee kaikista niin kuin puhtaasti vain tietoteoriaa, joka nyt ei ollut Kantin ajatus. Siis nämä 12 kritiikkiä, käytännöllisen järjen kritiikki ja arvostelukyvyn kritiikki, hän eivät ole tätä, siis käytännöllisen järjen kritiikki nyt juuri suuntautuu universaaliin, mutta jos me mennään tähän niin tietyllä tavalla puhtaan järjen kritiikki, niin on se totta, että tässä niin kuin tietyllä tavalla tämän jälkeisestä niin kuin tieteestä, niin filosofiasta tulee tämmöinen niin kuin tieteiden kommentaari. Tai että tieteet, joka on niin kuin nykyäänkin ikään kuin, että tieteet kertovat niin kuin ikään kuin, mitä tieto on ja mitä me voidaan tietää, ja filosofia korkeintaan tulee kertoa, mitkä ovat ne tieteellisyyden ehdot ja korjaa sitä. Mutta filosofia tietyllä tavalla ei tuota itse tietoa, se ainoastaan niin kuin toimii tietyllä tavalla tuomioistuimena ja siinä sanoo, että onko tämä nyt sitten tiedettä vai ei, mutta se ei itse tee tietyllä tavalla varsinaisesta tietoa. Tämä on ollut taas hyvin vahva niin kuin koko oikeastaan voidaan sanoa modernissa filosofiassa, mutta onko tästä, näetkö nyt, mä olen jäänyt jo jälkeen, mä en tiedä niin kuin viimeaikaisista suuntauksista, niin on näetkö ikään kuin tämmöistä niin kuin uutta, niin kuin myöskin haluaa niin kuin asettaa filosofia niin kuin johtavaksi niin kuin tietyllä tavalla tieteiden suhteen, pitäähän filosofista etsitään sitten ikään kuin moraalin näyttäjä tai etiikan, mutta että filosofiasta tulisi uudestaan niin kuin tiedon tuottaja eikä vaan tieteiden seuraaja. Niin. Onko semmoista? No siis näkemystä susta siis tätä pyrkimystä nimenomaan tämä meidän suu ennen kaikkea edustaa ja ehkä laajemmin myös tämä niin kuin niin sanottu spekulatiivinen realismi, joka on tämmöinen aika epämääräinen tavallaan meidän suun ympärille rakentunut löyhä suuntaus, niin kyllähän siinä joo, kyllä se yksi kantava ajatus on se, että filosofian tehtävä on omin voimin tuottaa tietyn tyyppistä tietoa, kertoa meille, millainen todellisuus viime kädessä pohjimmiltaan on. Ja siis nimenomaan siis filosofisen spekulaation kautta, siis puhtaan niin kuin järjen käytön, puhtaan käsitteellisen järkeilyn ja käsitteellisen ajattelun kautta niin kuin filosofia pääsee käsiksi siihen, millainen todellisuus perimmältään on. Niin kyllä siis tämä niin kuin spekulatiivisen ajattelun tietynlainen comeback, niin,
niin kyllä siinä on tämmöinen idea, siis pelastaa filosofisen spekulaation merkitys tiedontuottajana, kai näin voi sanoa, kuinka niin kuin vahva ja pitkäaikainen ja kestävä tendenssi tämä uusi spekulaatio nyt sitten lopulta on, niin se niin kuin tietysti jää nähtäväksi. Voi olla, että mä paisuttelen sitä siis, eikä meidän sukan ei ole saanut julkaistua tätä niin kuin varsinaista pääteosta. Tämä ärsyyden jälkeen on vaan niin kuin tarjottu vain johdannoksi tällaiseen suureen spekulatiiviseen pääteokseen, jota ei ole kuulunut, niin saa nähdä, mutta niin, kun pohditaan Kantin merkitystä nykytilanteessa, niin tämä on minusta kiinnostava ilmiö, tämä tietynlainen uusi antikantilaisuus. Koska tietyllä tavalla siinä on jäänyt ehkä vahviten ikään kuin kaikkea muualla, jos nyt ajatellaan niin kuin vaikka Kantin kolme kritiikkiä, mitä voin tietää, mitä voin toimia, no, niin voidaan, ja niitä, mitä minun pitäisi tehdä käytännössä järjen kritiikki ja mitä voin toivoa tai mitä teidän arvostava kritiikki, niin tietyllä tavalla nyt ikään kuin mitä voin tietää, niin tämä niin kuin tieteet kertoo nykyään. Mä ajattelen, että tieteet kertoo tämän, ei enemmänkin filosofisesti niin kuin vaan korjaa niitä. No, mitä minun pitäisi tehdä, sanokaisia Davosissa, niin ne on ne taloustieteilijät ja suurliikeyritysten taloustieteilijät, jotka kertoo sen, mitä meidän pitäisi tehdä. Mutta sitten kukas kertoo meille nykyään, mitä pitäisi toivoa, onko se niinku, mitä voimme toivoa? Niin, se on joo. Kantaisen tietysti liittyy kuitenkin tähän ikään kuin tietyllä tavalla kristilliseen lupaukseen, että voiko olla teleologista päämäärää tämän etiikan kautta. Nyt on itse asiassa tullut kuitenkin, katsotaanko tässä, kun me ollaan höristy sinne tänne, niin joo. Täällä on chatissakin tullut jotain kysymyksiä, eli muuta. Meinasin unohtaa kokonaan, meillä oli tosiaan chatti auki, niin. Josta voi kysyä kanssa. Kanssa jos tulee kysymyksiä. No, hienoa jos. Sitten mun tässä on hienoa, auki täältä. Hienoa jos jotain on. Mutta jatkossa vaan tässä niin mä katson täältä. Joo. No niin. Kantin eri kritiikeistä ehkä vielä voisi tuohon nyt Markun pointseihin lisätä sen huomioon, että tavallaan toihan niin kuin sitten siis Heidegger keskittyy ensimmäiseen kritiikkiin, Kassirer toiseen käytännölliseen järjen kritiikkiin, mutta sitten tämä Kantin kolmas kritiikki, arvostelukyvyn kritiikki on sitten taas se mistä niin kuin erityisesti mannermaisessa perinteessä on niin kuin yritetty etsiä sitä Kantin kaikkein niin kuin radikaaleinta antia. Tunnetuimpana nyt niin kuin Hannah Arendt, joka näki kolmannen kritiikin Kantin varsinaisena poliittisena filosofiana, jossa ensimmäistä kertaa oikeastaan otetaan niin kuin mielipide ja niin kuin kannan muodostus, niin otetaan filosofisesti tosissaan niin kuin arvostelma, arvoarvostelma, ottaa esimerkiksi tämmöisestä tosissaan ja sitten, mutta myös tietyt muut, niin kuin esimerkiksi toi Jean-François Lyotard ja tällaista ajattelijat, niin mä oon fokusoinut kolmanteen kritiikkiin Kantin niin kuin kaikkein radikaalempana vetona. Oikeastaan niin, koko ranskalaisfilosofia, Gilles Deleuze myöskin sen niin, tulkinnassa, niin, vaikka se on vastustajasta, niin sitten se kuitenkin päätyy, että tämä on se, ikään kuin missä Kantin siis rakenne hajoaa tietotavaa, että arvostelukyvyn kritiikin pitäisi tietotavaa sitoa arvostelmassa sitten niin. Se koko järjestelmä kasaan, mutta tietyllä tavalla juuri siinä se sitten tietyllä tavalla hajoaa. Sen takia alkaa se uusi mielenkiintoiset kaikki kehittelyt. Niin. Kehittelyt. Mutta katsotaan täällä. Täällä on Boss, mutta sitten täällä on Oipa. Tietääkseni Zizekin mielestä Heidegger on radikaali kyllä, mutta radikaali vasemmistolainen. Eksistentialisti ajattelija eikä niinkään mikään fasisti pohjimmiltaan.
Oipa sanoo myöskin, liittyy paradoksiin valintojen harrasta, eli siihen, että vapaus omaan kohtalon liikkeeseen, eikä niinkään valintojen määrään. Ja sitten täällä on mies mystinen sanoo, kaiketi tuo, mitä voi toivoa, liittyy nykypäivänä lupaukseen ja uskoon tieteen ja teknologian kehityksestä ja teknologisesta messianismista. No se on kyllä, että voi sanoa, että tietysti se, mikä me toivotaan, niin me toivotaan nytkin, että ilmastonmuutoksen, että ei sitä ratkaise uskonto tai muu, vaan ikään kuin teknologia, että me kehitetään kuitenkin, ja luonnontieteet ratkaisee sitten kysymystä, että jatkuvastihan me on edelleenkin se sitä, ja me ollaan tietyllä tavalla varmoja siitä, että vaikka me ei tiedetä, onko huominen elämä parempaa vai huonompaa, aina välillä näyttää, uskotaan, että se on parempaa ja välillä näyttää, että mennään huonompaan, mutta se me tiedetään, että meillä on aina vähän tehokkaampi tietokone ja puhelin ja uudemmat striimausvälineet ehkä ensi vuonna, eli tietyllä tavalla se toive liittyy siihen, voidaanko tästä saada. Tämä on tietysti Heideggerillä iso kysymys, että Heidegger taas ikään kuin asetti sen, jos päästään tähän toiseen kysymykseen, että Heideggerhän ehditti juuri ikään kuin oman kansallissosialistiseen ajatteluun ikään kuin liittymisensä niin kuin erehdyksen, jossa hän ajatteli, että kansallissosialismi on silläkin tavalla miten se menee, se niin kuin, pystynyt ikään kuin tuomaan jonkun ikään kuin vastavoimaan tähän niin kuin tekniikan kysymykseen tai... Niin, se on tässä johdatusmetafysiikkaan luennossa on tämä kuuluisen muotoilu, että kansallissosialismi, todellinen kansallissosialistinen ajattelu edustaa niin kuin uuden ajan ihmisen ja globaalin tekniikan välistä kohtaamista siis, jonka, no joo, tämä voi tulkita monella tavalla, ehkä voi mennä siihen, mutta noista kysymyksistä vielä, niin sanoko Žižek todella näin, siis Heidegger oli niin kuin, jos semmoisi niin kuin radikaalin vasemmistolainen ajattelija. Muakin kyllä kuulostaa aika ihmeelliseltä, että kyllä vasemmistolaisena niin kuin ajattelijana niin kyllä Heideggeri on mun mielestä niin kuin, Heideggerillä on paljon vasemmistolaisia seuraajia on vasemmisto Heideggerilainen kokonainen joukko, mutta Heidegger itse nyt on kyllä hankala pitää. Tosi munhan tämmönen niin kuin ikään kuin mun oma tulkinta, että Heidegger on radikaali demokraattinen ajattelija. Radikaali demokratian ajattelija tämmös vähän niin kuin siinä mielessä, kun demokratia erotetaan liberalismista, nyt kun me puhutaan demokratiasta, niin me puhutaan aina melkein liberaalista demokratiasta, ja ihmiset niin kun puhuu demokratiasta, niin liittää oikeastaan semmoisia periaatteita kuin yksilön oikeudet, vähemmistön oikeudet, jotka on niin oikeastaan liberaaleja tai perustuslaki. Ja tietyllä tavalla niin kun näissä tietyissä, niin kun, jotka sitten tulivat lähelle kansallissosialismia, niin niissä myöskin Carl Schmitt toisena sitten Martin Heidegger, vaikka he tekevät sen hyvin eri tavalla, niin oli ikään kuin, he ovat hyvin antiliberaaleja, niin kuin ikään kuin tämä liberaalihahmotus oli niin kuin ikään kuin heidän mielestään keinotekoinen ja muun. Oikeastaan niin kuin tämä Kantin järjestelmä oli keinotekoinen, on löydettävä se Kantin ajatus ja luettava uudestaan se filosofiaan. Mutta siinä mielessä niin kuin tämän, kyllähän koko se Heideggerin ajatus 30-luvulla, niin, ja mikä sitten, mistä se syntyy se tietyllä tavalla Heideggerin niin kuin, ajatus, että nyt kansallissosialismissa on jotain uutta, on se, että se on niin vahvasti ikään kuin, että nyt pitää löytää se ikään kuin kansan, siis demokratia tarkoittaa kansanvaltaa, niin nyt ikään kuin herätetään ikään kuin se kansan oma näkemys. Ja en tiedä, onhan tämä niin kuin uudestaan, nythän ikään kuin Euroopassa jatkuvasti nousee populismi ja kansanvallan ajatukset ja tietty antiliberalismi. Ja tietyllä tavalla se puhutaan, että on vaarallistakin erottaa just, että jos sitten tehdään tämä erottelu, että erotetaan se liberaalijärjestelmä ja demokratia, niin sitten ollaan jo puhumassa sen tietyn populismin pussiin. Niin. Mutta käsitteellisesti se on hirveän hankala, jos katsoo poliittista historiaa ja teoriaa, niin väittää, että tietyllä tavalla, että tietyt liberaalit, jotka, vielä sellaiset liberaalit niin kuin oikeudet, jotka on ihan niin kuin suoraan kehitetty niin kuin demokratiaa, niin kuin kurin pistämisenä ja sen vastustamisena olisi jotenkin enemmän demokraattisia kuin ikään kuin se tietyllä tavalla kansan ajatus. Mutta tietyllä tavalla radikaalia ja tietyllä tavalla kansan uudistumistahan Heidegger ajaa siis siinä. Niin kuin, kyllähän se sen projekti on hyvin vahvasti siitä, että kansasta tulee se
ja vielä kansasta, joka tietyllä tavalla palaa niin kuin ikään kuin kreikkalaiseen uudellaan tietysti, mutta uudella tavalla niin kuin ikään kuin myöskin siihen, miten kreikkalaiset ajattelivat kansaa, ja oli musta niin. Ainakin 30-luvulla, että siinä se on musta hyvin vahva. Niin se on, joo kai, ehkä tästä Heideggerin poliittisesta seikkailusta täytyy jotain niin kuin sanoa, kun se nyt aina on niin varmasti tapetilla. Siis mun oma muistikuva on se, että Žižek sanoo jossain tekstissään, että Heidegger oli itse asiassa niin kuin vuonna 1933 oli niin kuin hyvällä tavalla poliittisesti sitoutunut intellektuelli, että aina ongelma on se, että se sitoutui väärään juttuun, mutta voi olla, että muistan väärin sen, mutta tavallaan joo, siis palatakseni tähän niin radikaali konservatismin teemaan, niin kyllä mä tavallaan näen sen Heideggerin suhteen natsismiin niin yksinkertaisena, että tavallaan, että siinä oli vaan niin kuin, minkä myös Hannah Arendt sanoo, että Heidegger yksinkertaisesti niin kuin, kuten tietysti miljoonat muut saksalaiset ja ainoastaan intellektuellit, niin tavallaan tulkitsin natsismin aluksi väärin. Tai että siihen liittyy vaan niin kuin, toiveajattelua vuosina 1933-1934, jokainen saattaa vielä nähdä natsismissa aika pitkälti niin kuin sen, mitä halusi, ja Heidegger näki sen ehkä nimenomaan tämän niin kuin konservatiivisen vallankumouksen hengessä tällaisena niin kuin hyvällä tavalla antiliberaalina, antiuniversalistisena niin kuin paikallisuuteen, Saksan kansaan ja kieleen ja kulttuuriin ja historiaan niin kuin sitoutuvana tämmöisenä uudenlaisena niin kuin ikään kuin postmodernina paikallisuuden ajatteluna, mutta sitten Heidegger itse näissä pahamainnissa mustissa vihkoissa niin sanoi, että jo vuonna 1934 niin kuin Heidegger tajusi, että tämä on tässä väärä käsitys natsismista. Natsismi on ihan muuta, se on, natsismi on itse asiassa niin kuin radikaalisti moderni, se on nimenomaan niin kuin modernin teknologian ja modernin ihmisen välinen niin kuin tietynlainen radikaali kohtaaminen, et sit se niin kuin natsismi on niin kuin radikaalia uuden tyyppistä ihmiskunnan teknologista biologista mobilisaatiota, joka nimenomaan edustaa niin kuin Nietzscheläisen modernin huipentumaa, mutta niin kuin Heidegger näkee tämän edelleen tietyllä tavalla niin kuin positiivisena, jotta tietty niin kuin ikään kuin akselleraationistinen ajatus siitä, että natsismi ikään kuin vauhdittaa modernin natsismi ja fasismi ja myös venäläinen bolshevismi niin vauhdittaa modernin ikään kuin valmiiksi tulemista ja kulminaatiota ja avaa tien niin kuin jollekin uudelleen vuonna. No joo, ei tästä enempää, mutta tämä on, niin kuin, tämä on kiinnostava ja paljon kompleksisempi juttu, kun se ymmärretään. Vuonna 1946 Heidegger sanoi Venäjässä mustassa vihkossa kiinnostavasti, että jos natsismi ja fasismi olisi onnistunut, niin olisi voinut johdattaa Euroopan kommunismiin. siis nimenomaan. No, mutta sitähän kaikki nyt liberaalit sanoivat, että ne ovat samoja. Että tässä näkyy se, ja siinä mielessä tietyllä tavalla, mutta on tuo niin vastavoima. Mun tässä sanoa vaan tuosta, niin tästä Heideggerin politiikasta, josta aina syntyy tätä uutta, niin mua on ehkä häirinnyt tämä niin tämmöinen, niin sen, kun itse on, niin kun tulee poistosta ja valtiopista, niin tämä niin ikään kuin tämä pyrkimys niin kuin ikään kuin erottaa nämä poliittiset ja filosofiset asioiset sillä tavalla, että niin kuin joko Heidegger oli niin kuin natsi eikä ollut merkittävä filosofi, koska oli, ei voi olla merkittävä filosofi, tai sitten Heidegger oli merkittävä filosofi, ei siis ollut oikeasti mitään tekemistä natsin kanssa, koska se koko idea on, että sä voit olla merkittävä filosofi ja sä voit olla kuitenkin ikään kuin uskoa tai tietyllä tavalla ja vielä sun filosofilta perustuksilta ikään kuin yhtä, joka on sen vakavampi puute, mutta joka liittyy myöskin sitten ajan näiden jopa Kassir tai tähän Heidegger kysymykseen ikään kuin eroon. Mä mietin, että minkä takia että, niin kuin tässä palussa niin kuin tähän äärellisyyteen ja kansallisuuteen ja muuta, niin miskään nämä populista tai perussuomalaiset ei ottanut Heideggeria niin kovemmaksi. Niin. Tietyllä tavalla
Niin. Tosin ikään kuin Heidegger kyllä niin kuin tuomitsisi tämmöisen niin kuin hallaholaisen, niin kuin tämmöisen, se näyttäisi just tämmöiseltä niin kuin jyrkemmältä, mutta voitaisiin sanoa tämmöisen niin kuin Heideggerin vaan soinulla. Niin. perussuomalaisuuden ajattelijaksi. Niin. Täällä oli nyt sitten jotkut, myös muutama kysymys. Täällä puhuttiin Severinosta, että Severino, Emilio Savonaroli, joka on italialainen filosofi, ja tosiaan äärettömän ajatusta myös nykyajan filosofia. Toinen esimerkki, vastikaan kuollut Emanuele Severino, jonka mukaan kaikki on ikuista. Niin, Severino onkin ollut vähän tietyllä tavalla poissa. Severinollahan tietysti, jos muistan oikein, Severino, joka ei ole tässä puheenaiheena, niin Severinollahan tietyllä tavalla just tämä ikään kuin muutoksen kysymys on se, niin kuin missä koko länsimainen ajattelu menee harhaan, että länsimainen ajattelu alkaa ajatella, niin kuin, että asiat tulevat olemattomuudesta ja oleviksi ja siirtyvät takaisin olemattomuuteen. Tämä on se, niin kuin, että ei mitään tämmöistä ei tapahdu, että kaikki on koko ajan ikuista, jos mä muistan oikein, mutta mä en tiedä, miten me saataisiin linkattua se tähän, vai onko sulla joku? Ei, mulla ei ole tästä kyllä mitään. Niin kuin. Ja täällä sanoo, tämä joka kysyy sitä Zizekia, että voi olla, että minäkin muistan Zizekistä väärin. Ideana juuri se, että liberaalit pitää kapitalismia pystyssä empatiallaan, kun olisi parempi vaan uudistaa. Niin. Okei, okay. No joo, ehkä näin. Mutta tietyllä tavalla tässä tietysti on niin kuin ikään kuin semmoisia kysymyksiä, että nyt kun taas tietyllä tavalla puhutaan liberalismista ja liberalismin kriisistä, niin nämä on tietysti semmoisia kysymyksiä, jotka uudistuu. Mä en ajatellaan, että me ollaan liikuttu. Mun mielestä se on niin vähän semmoinen tietynlainen edistyksen tietyllä tavalla harha on myöskin se, että me aina ajatellaan, että joku keskustelu on jo jätetty taakse tai sitä ei tule, että tietyllä tavalla, että niin. Jos me ajatellaan ikään kuin, että Kassiari Heidegger Davosissa on tietyllä tavalla ikään kuin aktuaalinen teema edelleen mun mielestä. Niin, kuin ikään kuin. Niin kyllä. Eikä se ole itsestään selvää ikään kuin kumman puolen ikään kuin valitsee, vaikka niin kuin ne näyttävät tietyllä tavalla niin. Johtain tietyissä historiassa pitäisi tiettyihin tilanteisiin, mutta tietysti toisenlaisissa historiassa tilanteissa ne tietysti voi johtaa myöskin toisiin tilanteisiin. Tai niin, no se tavallaan se tilanne on niin kuin tämän hetken ehkä tunnetuin heideggerilainen konservatiivi, eli tämä venäläinen Alexander Dugin. Niin, tilannehan tavallaan on se, että niin kuin liberalismi kuitenkin voitti ensin toisen maailmansodan ja sitten kylmän sodan ja tavallaan niin kuin totestaan luku päättyi liberalismin haastajattoman hegemonian, niin kuin Francis Fukuyama sanoo, ja nyt Dugin on sitä mieltä, että ainoa niin kuin mikä voi intellektuaalisesti haastaa hegemonisen liberalismin nykypäivänä, niin on nimenomaan tämmöinen niin kuin fasismi ja kommunismi, liberalismin perinteiset kilpailijat on kuolleita ja kuopattuja, niin että ainoastaan tämmöinen niin kuin heideggerilaisvaikutteinen uudenlainen radikaali konservatismi on itse asiassa ainoa mahdollinen niin kuin teoreettinen ja intellektuaalinen haastaja liberalismille nyt Duginin mukaan, mikä on siis kiinnostava tapa niin kuin käyttää Heideggerin ajattelua, ja liittyy toki myös tähän niin Heidegger-Kassirer-debattiin. Niin kuin, että siinä tietysti mielessä on kyse juuri samasta, niin kuin Heidegger antiliberaalinen. Mutta onhan tuossa tapahtunut muutos, koska se antiliberaali kritiikki on niin kuin tietyllä tavalla vahventunut kaikkialla. Siis semmoisia, että just tietyt heideggerilaiset teemat, tai jotka tietyllä tavalla, nyt puhutaan ennen Carl Smithistä, niin jotka oli siltä, niin kuin, jota oli käytetty niin kuin radikaalisti Carl Smithin niin kuin kyyninen ja liberalismin kritiikki, niin nyt niitä tuodaan niin kuin, vähän niin kuin toisella tavalla, ihan niin kuin tosissaan niin kuin oikealta. Ennen se oli niin kuin vähän, että vasemmisto käytti hyväkseen tiettyjä näitä liberalismin kriitikoita, mutta nythän on hyvin vahvasti sieltä tulossa. Ja mulla oli itsellään sellainen ajatus, mulla oli sellainen projekti, että, eikö tässä niin kuin että kaikki vähän uudistuu ja muuttuu. Niin kuin, jopa tehdä sillä tavalla, että jos nämä on ollut nämä kolme Ranskan vallankumouksen jälkeistä suurta ideologiaa ollut liberalismi, niin tavallaan sosialismi ja nationalismi, ja sitten on kaikki tietyllä tavalla eri tavalla sekoittunut niin. ja päässyt joku voimaan eri tavalla ja uudistaneet toisiaan. Ja jännähän oli se, että tietyllä tavalla, jos tuossa vuosisadan lopulla, niin liberalismi oli henkitoreissaan, niin sitten se on kokonaan niin kuin kuollut.
ja nationalismi ja sosialismi on nyt niin kuin päivän sanat ja edistyksen. Ja siihen itse asiassa uusliberaalit vastasi tähän liberalismin kriisiin siitä, että liberalismi, joka oli uskonut klassinen liberalismi niin kuin ikään kuin luonnollisiin markkinoihin, ei niin kuin oli osoitettu vääräksi ja toimittavasti nyt pitää rakentaa uudenlainen liberaalisysteemi. No nyt tietynlainen uusliberalismin hallinta taas on sitten tuli niin globaaliksi voimaksi ja muuta, että se on asettanut tietyllä tavalla vahva vastareaktio, missä niin kuin uudella tavalla on palattu tiettyihin niin kuin, tietysti uudistuksella tavalla ideoihin, mutta nyt näyttää olevan, että liberalismin sisälläkin vaaditaan taas liberalisminkin uutta uudistumista. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että uusliberalismi on tehnyt liberalismista vihollisen ja nyt pitäisi pelastaa se liberalismi. Mutta tämä projekti nyt on sitten ikään kuin jäänyt, olisi kiinnostavaa tehdä sitä joskus. Mutta mä luulen, että siinä mielessä tämä Dukin ja Venäjä on tietysti tässä kiinnostava, koska Venäjä on nyt niin kuin hyvin vahvasti ottanut tämän niin kuin tietyllä tavalla Venäjä oli ajatus siitä, että Venäjä tulee ennen kaikkea todella liberaalijärjestelmä. Sitten siellä tuli vähän jopa, mutta siinä Venäjän liberalisoitumisessa niin näytettiinkin, että yksityistettiin kaikkea niin kuin oligarkeille. Ja sen jälkeen yhtäkkiä nyt siellä on tämä niin kuin vastareaktio. Ja nyt jännä tavaa, miten itse asiassa nämä niin kuin Saksan 30-luvun niin kuin myöskin Smith on suosittu Venäjällä taas. Joo, siis nimenomaan tämmöinen niin kuin tietynlainen traditionalismi ja nationalismi on Venäjällä ikään kuin nyt keksitty uudestaan ja just joo, Heidegger Schmidt on nimenomaan tämän niin kuin Duginin projektin kulmakiviä plus sitten muut teoreetikot, mutta joo, kyllä. Tämä on kiinnostava ilmiö niin kuin tämä uusi niin kuin uudenlainen oikeisto heideggerilaisuus. Kun pitkään tavallaan heideggerilaisuus oli vasemmisto vetosta kuitenkin siis sodan jälkeen, niin nyt tämä jotenkin tämä... No se oli ainoa, mikä tietyllä tavalla pystyi näyttämään ikään kuin, olihan myöskin oikeisto heideggerilainen vähän niin kuin piilossa kaikki sodan jälkeen, samalla tavalla kuin oli konservatiivi oikeisto juristit, jotka oli piilossa, jotka oli smittiläisiä sitten, mutta se, jotka toivat sen eteen, niin tietyllä tavalla. Niin. Nyt se on tästä tietysti palaamassa, että tehdään tämmöistä heiluriliikettä, mutta pitäisikö meidän alkaa vähitellen niin kuin pistää tätä, olisiko sulla jotain, mitä sä nyt eksyttiin, ollaan puhuttu aika paljon kaikenlaista, mutta eikä me nyt ole tarkoituskaan mennä ihan niin kuin uskollisesti Kant ja metafysiikan ongelma, niin me puhuttiin tässä Jussin kanssa tätä ennen, että se on kyllä myöskin siinä osittain, että tässä on niin aika hankalaakin ikään kuin tai todella hankalaakin ikään kuin Heideggerin luenta, että ihan turha alkaa siitä, niin sitä, jos laittaa sitä täällä veivaamaan ja miettimään, ei varmaan katoisi kaikki katsojat, mutta onko sulla jotain loppukaneettia? Minkä takia sä näet ikään kuin, että Heideggerin Kant ja metafysiikan kirja olisi niin kuin ikään kuin vielä tärkeä lukea tai miettiä? Niin nyt ei todella puhuttu hirveästi itse kirjasta, mutta itse asiassa me kartoitettiin aika hyvin niin kuin kaikkia niitä tärkeitä suuntia, mitkä tuosta kirjasta aukeaa. Et ehkä me hahmotettiin nyt aika hyvin tätä niin kuin kirjan intellektuaalista poliittistakin kontekstia, niin joo, siis suosittelen lämpimästi Markku Lehtisen suomennos on jälleen kerran äällistettävän hyvä ja tavallaan tietysti harmi, että Markku itse ei ole sitä kertailemassa niin kuin erittäin vahva suositus, mutta melkein ehkä jopa suosittelisin, että kannattaa aloittaa tämän teoksen lukeminen niistä liitteistä, jossa on nimenomaan tämä niin kuin Kassirer Heidegger Davos debatin tämä niin kun protokolla löytyy siis tämän kirjan lopusta liitteistä, niin eikä aloittaa siitä, koska siitä väittelystä tämä koko kirja oikeastaan syntyi. Niin ja nyt me ollaan nähty, että tällä, juuri tällä debatilla oli hyvin laajoja, niin kun, koko 1900-luvun kannalta hyvin laajoja merkityksellisiä niin kun filosofisia ja poliittisia ulottuvuuksien jälkikaikuja, niin tällä puheella perustelen teoksen huomattavaa merkittävyyttä. Nyt voi vähän mainostaa sen verran tähän, kun sä itse sanoit, että sun mielestä merkittävimmät tietyllä tavalla tässä tietyllä tavalla metafysiikan ikään kuin täyttymisen olemisen historian ajattelussa on Heidegger nämä 30-luvun Nietzsche-luennot, niin mä ymmärtänyt, että Markku Lehtisellä on ikään kuin käynnissä niidenkin kääntäminen. Saadaankohan mennä nekin jossain vaiheessa suomeksi. Toivotaan näin. Ongelma niissä on se, että niitä on niin valtavan paljon sitä materiaalia, tuhansia sivuja, niin miten sen
Mitä siitä käännetään? Mä olin näkevinä jonkun tämmöisen projektin, jossa mä, se olisi ollut jotenkin työn alla, mutta en tiedä, puhunko vääriä. Toivotaan. Siis niistäkin on erittäin hyvät englanninnokset kuitenkin olemassa. Suosittelen myös tosiaan niin kuin Nietzsche-luentoja. Eikä yhtään huonompi kirja muuten ole. Siitä on kirjoitettu muitakin ja joitakin ehkä vähän mielenkiintoisempiakin teoksia, mutta tämä on ihan hyvä yleisesitys. Tämä Peter Gordon on tehnyt tämmöisen Continental Divide, Heidegger, Kasser ja Davos, jossa hän esittää ja vähän sitten ikään kuin korjaa niitä myyttejä, että tähän Davosiin on liitetty jo vuotta, mutta myöskin esittää niin kuin oman tulkintansa siitä välien selvittelystä. Ja aika paljon, aika sillä tavalla ottamatta varsinaisesti niin kuin vahvasti mihinkään suuntaan puolta. Se, mikä unohtui tässä tietysti, että tämä on niin kuin jännä tietysti, että kun tähän Davosiin liittyy se symboliikka, että se voi vielä sanoa tuosta, että Thomas Mannin taikavuorihan tapahtuu myöskin Davosissa. Ja siinä keskeisenä parina, jotka väittelevät, on Settember, joka on tämmöinen ikään kuin italialainen valistus, edustaa sitä. Ja sitten onko Nathan on tämä, joka on ikään kuin nihilisti ja jesuiitta ja heidän ikään kuin väittelystä. Tietysti Nathanissa on nähty Nietzscheä, mutta itse asiassa toi Thomas Mann sanoi, että sillä oli nuori Lukas mielessä siinä Nathanin hahmossa. Mun nuori Lukas sanoi, että se oli hyvin samoja teemoja paljon kuin itse asiassa Heideggerillä. Eli vaikka Lukas sitten meni hyvin eri suuntiin myöhemmin, mutta siis se oli jotakin paradoksaalista, että budet sitten näki, että oli ihan kuin toisistakin niin kuin tämä Thomas Mannin, jota muuten nämä luki silloin, että se Heidegger ja Arendt, just kun hän oli menossa, niin ne luki yhdessä Thomas Mannin taikavuorta. Ja sitten ne meni tänne Davosiin, ja sitten yhtäkkiä ihan kuin se olisi tapahtunut siellä, että sieltä tuli Zettenberg ja Nathan väittelemään niin kuin Kasserin ja Heideggerin hahmossa. Mutta näin aatihistorialliselta ihan kannattaa lukea, se on ihan mielenkiintoinen ikään kuin tarina. Mutta nyt mä annan vielä Jussille viimeisen sanan. Joo, no ei siis, itse mä olen sanonut taikavuoresta, vaan tuli tämmöinen nopea assosiaatio, että siinä juuri hiljattain joku toi esiin sen, että taikavuori on erittäin hyvä lukemista myös nyt pandemian aikana, koska joku oli sitä mieltä, että se niin kuin vahva kimmoke Mannin taikavuorille oli siis vuoden 1918 Espanjan tauti, niin tämä niin kuin tauti ja sairaus tematiikka, joka saa sitten tietysti paljon laajempia symbolisia ulottuvuuksia, se edustaa Euroopan koko henkistä tilaa ensimmäisen maailmansodan jälkeen, niin sit siinä tavallaan Espanjan tauti niin kuin pandemia linkittyy siihen, ja eli tästä saatiin lopulta tämä kaivattu asensilta koronasta Davosin disputaatioon, niin ehkä tämähän on hyvä Tähän voidaan lopettaa, vai oliko siellä, meillä vinkattiin vielä, että siellä olisi joku, mutta ehkä me aletaan tosiaan lopettaa, mä en nyt löydä enää chattia täältä. Mä luulen, että me kuitenkin ollaan kohta jo 1,5 tuntia, että kiitos kaikille, jotka on esittänyt kysymyksiä chatissa, ja kiitos kaikille kuuntelijoille, ja jatketaan varmaan Jussin kanssa joskus tästä toistakin keskustelua viimeistään sitten. Tuut seuraavan kerran puhumaan, kun tämä sun luovuuden genealogia, eikö sinä sitä saanut nimet, eikö niin luovuuden käsite genealogia on syntynyt, vaan olisin erittäin mielelläni kuulisin siitä ja juttelisin. Katsotaan sitten, kun on sen aika. Joo, kiitos. Kiitos.